Päivää, klonks. Epätyypit. Soitin täällä jonglöörää, kun tipahti tuo meidän kierrätyssoitin, mikä löydettiin tien varresta ja saatiin lupaa ottaa näitä putkia. Nämä on tämmösiä ihmeellisiä putkia. Anna soi, se on ihan hauska ääni. Hauska ääni. Onko tarkoittaa? Ei se mitään. Puhelimista. No, mitenkäs tämä soipi sinun kurkkuäänellä? Entäs ilman putkeen? Mongolialaista kurkkulaa. Me kutsutaan teitäkin soittamaan näitä meidän vehkeitä, kunhan myös saadaan rakennettu näistä putkista soitin, josta saa erilaisia bassoääniä. Miten tekee köyhän poika, jos ei leivän päällä on voita? Miten tekee köyhän poika, ei leivän päällä voita? Ja nämä on muuten kaikki kierrätystarvikkeita roskiksesta tai kierrätyskaupasta haettuja. Tämmöisiä hommia meillä on klonkseilla tänä kesänä Pohjois-Savossa. Käydään kaikki kunnat läpi. Tervetuloa. Vielä. Kanssa kokeilemaan kaikenlaisia höpöjuttuja. Näin on. Nähdäänpä siinä. Klonksut!